No terve. No terve, sanoo meidän Topsa. Tänään on Nuutin päivä. Meilläkin on äitillä siellä pikkusen tekemistä tänään. Joulukuusen raivaus on. Ja sitten onhan täällä vielä... No kukat varmaan saapi vielä olla kuitenkin. Niitä ei raivata mihinkään. Kukat saa kukkii rauhassa. Joulukynttelikö on näköjään se lähtö tänään, eikö niin? Joo, kyllä. Airfryeri-videota ei ole tehty pitkään aikaan, niin me muistaakseni on joskus maininnut sitä kananmunien keittämisestä airfryerissa. Emme taidettu silloin keittää, me silloin paistettiin niitä siinä yhteydessä, niin katsotaan miten se keittäminen tapahtuu. Tai onko se keittämistä, mutta ilmakypsentämistä. Eli ihan niinku kokonaisia kananmunia laitetaan airfryeriin ja paljonko laitetaan? 6. Monta meillä tullaan syötyä. Tullaanhan tähän syöjiä, niin ne mannoi siellä välipalana napsutellaan. 8 laitetaan. Jes. 8 ja sitten ei muuta kuin kori paikalle ja vertoo pialle. 130. 130 astetta ja aikaa 11 minuuttia. Riittääkö noin isolla? Riittää. Se on just niin. Se ei tule kuiva, mutta se tulee semmoinen sopiva. Joo, eli jos ihan kypsä, niin sitten joku 12 13. Keskikokoisia. Niin. Tää on siis Philipsin airfryeri. Tämähän on meillä tosi vanha. Tää on varmaan 10 vuotta vanha, oisko? Silloin hommattiin, kun ihan silloin kun näitä alkoi tulla markkinoille, niin myökin vimmauttiin tämmönen hommaamaan. Ja alussahan se jäi vähän niin kuin sitä muutaman kerran jotain sillä tehtiin ja näin. Sitten se on vähän niin kuin vuosia aika heikolla käytöllä ja nyt sitten on innostuttu, niin nyt sitä on käytetty hirmu ahkeraan. Se on päivittäin. Päivittäin. Niin. Mitä kaikkea myös sillä tehdään? No kaikkea ruoan lämmittämistä, jos tarvii tommosia annoksia. Jopa pieniä piirakka-annoksia tehdään. No niistähän me tehtiin videoakin. Niin, siitä on video. Mutta etenkin jos on niitä sun raakapakastepiirakoita, niin niitä saa nopeasti kypsennettyä. Ja nopeasti lämmitettyä. Vähän eri tavalla kuin mikrossa. Että niin jo. Siitä tullaan parempi airfryerissa kuin mikrossa. Niin jo. Sitten esim. nuo mikropizzat tämmöiset. Joskus tullaan sellaisiakin syötyä. Niin tuossa saa silleen nopeasti ja on aika paljon parempi kuin mikrossa. Mikrossahan ne tahtoo vähän semmoiseksi vetiseksi pehmeäksi jäähän, niin tuo tekee semmoisen rapsakan siitä. Ja sitten niitä pikkupizzoja, pakastepizzoja. No pakastepizzoja kaikkia. Niin. Mutta tämähän on varmaan yksi mihin tätä eniten käytetään, niin on tää kananmunien keittäminen. Meillä ainakin se on ollut kovasti. Niin. Voiko sitä nyt keittämiseksi sanoa ilmakeittämistä, kun se sitten on ilman vettä, mutta siitä tullaan ihan samanlainen kuin kattilassa vedessä keitettynäkin. Eli tämän jälkeen sitten lyödään vaan kylmään vetteen ja ei muuta kuin pöytään ja kuorimaan. Niin tää on ehkä sellainen, en tiedä, kananmunia ei varmaan pysty tän helpommin enää keittämään. Ei tarvi vahtia milloin vesi kiehuu. Onhan niitä kananmunan keittimiä ja semmosia, niihinkin pitää läträtä vettä ja näin, mitkä höyryllä kypsentää. Niin tää on ei muuta kuin munat korriin ja lämpötila ja aika siihen, niin homma rokkaa. Kohta katsotaan, niin. Miten käy. Ja sitten onhan siinä semmonen juttu, että näissähän on siis eroja merkkien välillä. Kaveri osti just OPH Nordican joku semmonen airfryeri, niin sillä testattiin, laitettiin nuo samat lämpötilat ja ajat, niin eihän se ole ihan niinku valuva vielä se kananmuna siinä vaiheessa. Eli täytyy vähän niinku ehtiä se sitten. Mutta tuossa on varmaan semmoset hyvät oletusarvot, millä lähtee liikkeelle tuo 130 astetta ja 11 minuuttia. Minkälaisesta tykkää. Toiset tykkää, että se pitää olla... Niin, no sehän se on, että jokainen ehtii, mutta siitä sitten pienillä säädöillä hakemaan sitä. No niin, kohta lähtee. Vuotellaan. No niin. Nyt ne ovat valmiita. Katos, kaikki on ihan ehjinä täällä. Sekin ehkä, että nämä aika hyvin kestää kyllä ehjänä tässä, että ehkä vähemmän halakeiloa mitä
kattilassa keitettäessä. Joo. Paitsi yhden kerran, kun meillä vahingossa jäi tuo 180 astetta tuohon ja me ihmettelin mikä siellä pamahti, niin siellä oli vähän kananmunaa kuoret lennellyt sinne. Ei sit ihan mahdoton sotku ollut kuitenkaan. Sitten tästä lähtee tää sisäkori irti. Tässä on tämmönen ritilä, niin tällä kippastaan nää tänne. Näkyykö kameraan? Näkyy. Sinne vaan. Ja sitten vähän aikaa vielä tänne. Kori paikalleen ja se sinne. Siellä ne saa olla vähän aikaa. Me laitan vielä tuohon valuvan veden alle hetkiksi, niin se vielä tehokkaammin. Lämpenee aika nopeasti tuo vesi, kun on kuumat kananmunat siinä. Niin, tätähän tosiaan ei varmaan ihan just tätä samaa mallia ole enää myytävänä, eikä ookaan. Mutta tää nyt kooltaan vastaan, oliko tää 6,5 vai 7 siltä väliltä. Niin kuin litranen tää kone, että sitä Airfryeri XL-hän tää vastaa, mitä nyt myyvän muutenkin. Vähän erilaiset taitaa olla nykyisin, niissä on ne hipaasu. Niin, tässä on ihan tämmöiset, mitä pitää painaa. Minusta jopa parempi. Joo. Ainakin lasten käyttämällä niin parempi. Mutta se mitä huomasin, esimerkiksi Tainalla on se niin kuin vastaava, uudempi. Niin se on hiljaisempi. Tässä on aika kova purina. Joo, niissä uusissa on varmaan sitten. Tosi ei tuo nyt älyttömästi haittaa, mutta kuitenkin. Kuka täällä tekee pessee? Voi vitsiläinen. Tämä poika se aina ruopii ja reppii kaikki sohvat ihan kappaleeksi. Jos nyt tapahtuu, niin se vähän ruopi minua. Topi aina vähän katsoo, että mikä on päivän meininki. Topilla on semmoinen tilanne elämässä. Topi olisi vaan niin onnellinen, kun saisi vaan mummon kanssa olla kotona vaan körmötte. Ei mihinkään tarvis lähteä. Ei Topin tarvis lähteä eikä mummokaan lähtisi. Se on Topille aina niin kamala, kun mummo lähtee pois. Niin. No niin, nyt eiköhän nuo liettuut jäähtynyt sen verran. Täältä saa, äiti on nappas itselleen, kun äiti tykkää, että se pitää olla aika lämmin, niin yhden tuolta, joka ei kerkii jäähtyä. En paljon jäähyttäisikään, jos olisi itselleni keittäisin. Minusta se kuori irtoaa vähän paremmin, kuin vähän reilummin jäähyttää. Mutta katsotaan miten käypi. Nyt testataan. Mites käypi? Ai niin, ja sinulle piti olla aromisuoloa, pitikö olla? Ei minulle tarvii. Eikö Minulle ei tarvii olla aromisuoloa. Me on siitä vähän erikoinen yleensä. Minuahan pitää, monet aina vähän ihmettelee, kun me sinapin kanssa tätä keitettyä kananmunaa. Mutta minusta se on hirmu hyvä. Kokkeilkin. Kokkeilkin, jos se yllättää. Otetaan lähikuva, niin katsotaan miten kuori irtoaa. Joku epäili, että irtoako kuori. Irtoaa yhtä hyvin kuule, ihan hyvin. No ihan, joo. Näin, no tuo ainakin. Hyvin. Joskus tietysti on kananmunissakin vähän eroja, toisista lähtöä paremmin ja toisista. Niin jos on ihan tuore kananmuna, niin sitten saattaa olla, että ei. Tämä ainakin irtosi oikein niin kuin heittämällä. Se on se, että tässä se on kuin tuo ilmatasku, mikä on teillä kananmuna toisessa päässä. Se tekee tuommoisen tumman jäljen tuonne kuoreen, kun se tuota niin kuin keitettäessä ei tule. Mutta ei se makkuu ei se siihen kananmunaan vaikuta muuten mitään. Ei se ole ihan. Katsopa miten tuli nätti. Nämä on nyt varmaan minun mieleisiä niin kuin tältä. No, nyt nähdään. No aika täydellinen. Joo. Se ei ole kuiva, mutta se on semmoinen, että se ei valu. Niin. Saisiko sinulle olla vielä pikkusen valuvampi? Ehkä minulle saisi olla pikkusen pehmeämpi. Mie jos keitän itselleni, niin mie pien vaan 10 minuuttia. Niin. Niin silloin se tulee hyvää. Siinä on vielä se kosteempi tämä keskus. Mutta ei valu enää niin kuin varsinaisesti. Sitten herkutellaan. Katsotaan miltä tämä minun kananmuna näyttää, mutta samanlainen. Samanlainen, kyllä se on ihan periaatteessa ihan samanlainen. Hyvä. Ja sitten sinappi. Ne kun tää sinapin joskus hokasin, ei tää meidän ole ehkä minun suosikki, mutta kotisinappi on aika hyvä ja sitten mitä on se roka-anti, mitä Kitteen-Maria tekee, niin se on hyvä ja vähän semmosia, mutta joka tapauksessa sinappi on hyvä kananmunan päällä, aika ykköstä.
kahvia. Nyt kahvia. Kiitos. Tämä on meillä aina se ahkeruuskahvi silloin 9 ja 10 välillä yleensä. Mutta tänä aamuna nyt ei niin kauhean ahkeria ole oltu. Että... Ei ihan. No Lasse on jo käynyt kitteellä. Että... Me vein Maurin kouluun Niin. ja verkkokappatillauksiakin jo pakkasin ja vein postiin. Että... Olithan siellä. No johan siellä ahkeruuskahvit. Meillä on hirmu ahkeraan. Ahkeruuskahvi on sitten ihan paikallaan jo. No se tähän väliin. Pitäis vähän miettiä, että mitä sitä hyökkäisi tänään tekemään. Kyllä minä mietin tuossa, että kuule jotain tällä viikolla, niin tarjota tuota Seattia Leimalle. Elää. Ihan No, mulla vähän semmonen ajatus oli, jos Seattihan on siis viimeksi reilu vuosi sitten marraskuussa silloin sen käytin katsastuksessa ja huomautuksitta meni läpi. Nyt se on, sen jälkeen jäi seisontaan ja se on seisonut paikallaan. En tiedä, liekö miten ruostunut. Muuten voipa sitä olla, että jarruja kannattaa vähän käyttää ja herkistellä ennen kuin Leimalle viipi. Mutta sillä on reilu 600 000 nyt ajettu ja ei siinä moottorissa mitään vikkaa. Minä uskon, akku siihen pitää kyllä laittaa älykkäämpi akku. Siitä on ihan sipaannut, mutta vähän tekisi mieli se kyllä leimata. Se on niin hirmu pienellä kulutuksella. Alle 4 litraa on matka-ajossa, että sillä on niin kuin ilo työn temmeneemmä sen puolesta, kun kohtalaisen arvokasta on tuo polttoaine tänä päivänä. Ja ehkä nyt enemmän sen takia, että olisi sitten aina yksi semmoinen vara-auto. Luottopeli pitää olla, että jos nämä muut autot alkaa hyytymään, niin Seattiin voi aina luottaa. Minkä arvelet? Niin. Ehkä siinä katsotaan joutuuko jonkun reijä hitsaamaan, mutta ei siinä mitään hirveän vakavaa pitäisi olla ehkä kuitenkaan. Sitähän on tietysti aina ne, niin kuin, jotta pitäisi sisälle ja pitäisi tallissa sitä, mutta en tiedä onko tommonen muutama se auto, niin kannattaako sille hirmu tallipaikkoja enää ruveta. Rakennella. Siinä vaiheessa kun se on niin hapannut, jotta ennen leimalta lepisua, niin laittaa paaliin sitten. No niin, nyt on kuule hyvät kananmunat. Minäkin maistoin ensimmäisen kerran sinapin kanssa. Joo, mutta minusta ehkä pikkusen semmonen makkempi sinappi toimii paremmin, just se vaikka kotisinappi. Tää on pikkusen semmoista liian tavallista ehkä tähän kananmunan pieleen. Mutta ihan hyvä. Tää on niinku lihan päässä. Mutta siitä se taas yksi hyvä syy ostaa airfryeri. Joo, kiitoksia vaan videon katselusta, niin palataanhan taas. Ei kun morjes. Morjes.